Camryssä tää rekisterikiinni tähän takakonttiin on kiinnitetty aika lepsusti. Ja niin se rämisee ja pamahtelee, kun sitä availee ja sulkee. Ja se on ihan käsittämätön viritys. Esimerkiksi jos sitä vaan niin avaa, niin se rämähtää silloinkin. Kiinni lyötäessä rämähdys on vieläkin kovempi. Tarkoitus olisi lähteä vaihtamaan tuohon toisenlainen kilvenpohja, mihin ei jää näkyviin tätä mustaa alaosaa. Laitetaan semmonen kilvenpohja tohon, missä se pohja ei tule näkyviin ollenkaan, ja katsotaan vähän sitä kiinnitystä, että miten sen parhaiten saa kiinni, ettei sen rämise. Tämä kilven kiinnitys tuohon pohjaan, taustalevy on sille, että se on tämmöisellä muovisysteemillä laitettu. Tässä on tämmönen tappi, mikä pitää käytännössä painaa läpi, jotta sä saat tänne pois paikaltaan. Tänne vähän kättä laittaa taakse, niin ei vahingossa tökkää maalipintaa. Ja siinä ne putoo sitten kumpikin irti. Tää itse kilven taustalevy kiinni 2 pultilla. Se lähtee 10 milli avaimella pois. Ja täältä taustalevy alta paljastuu tämän näköinen pinta. Täällä on 2 kappaletta, joita on pehmustetyynyt, mutta mä tuossa äsken tutkin, että ne ei itse asiassa, kun tää on asennettu paikalleen, niin on ottanut kiinni tähän pohjaan ollenkaan. Siihen olisi auttanut, kun taas laitettu vähän alaspäin tätä pohjaa, niin ne olisi ollut siinä, mutta silti niin kuin huomataan, niin tää tärähtelee ja värähtelee. Eli räminää se ei olisi todennäköisesti poistanut, vaikka tämä vähän alemmas olisikin laskettu. Sitten kannattaa varmistua, pestetään kunnolla tää kilvealusta. Se on nyt tässä tehty vähän niin kuin etukäteen meikäläisellä. Sen jälkeen pitäisi poistaa täältä nämä pehmusteet, joista ei äsken juuri minkäänlaista hyötyä ollut. Katsotaan lähteekö ne tästä ihan vetämällä, kun ne on kohtuu tuoreet siinä. Lähtee vähän liimaa, jää tämän näköinen, sieltä lähti irti. Kokeillaan toi toinen. Mä kokeilen poistaa sen liimajäämän tosta tällaisella Bilthamberin Cleanser Fluidilla. Laitan sitä vähän mikrokuituliinaa ja katsotaan lähteekö sillä pelkästään. Hyvin lähti. Otetaan vielä toi toinenkin tosta pois. Ja niin lähti sekin. Lähdetään kokeilemaan uuden pohjan kiinnittämistä. Käytetään kiinnittämiseen 3M Dual Lock, tämmöistä velcro-teippiä, minkä pystyy irrottamaan. Laitetaan sillä tää kilven tausta sekä 2 noilla pultilla kiinni tuohon peltiin ja vähän lisäksi tätä teippiä ja sitten kilpi paikalla ja toivotaan, että päästään räminästä eroon. Sitten kannattaa vähän mallailla ennen kuin lähtee sen enempää tekemään, että mistä meiltä löytyy hyvin reikiä kohdalleen näiden pellissä olevien reikien kanssa, että saadaan ne pultit paikalleen. Nyt sitten nämä osat on, tämä alue kummallakin puolella on se, joka ottaa kiinni tuohon peltiin. Niin mä laitan näihin alueisiin nyt sitten teippiä. Sitten ennen kuin lähtee laittamaan tänne velcro-teippiä, niin mä poistan tuolla Bilthamberin Cleanser Fluidilla siitä kaikki rasvat. Tällä lähtee hyvin pois, niin saadaan pysymään se 3M teippi tässä paikallaan. Pyyhkästään siis toi pinta puhtaaksi. Tuskin se nyt kovin likainen on, kun se just paketista otettiin, mutta pelataan nyt sitten vähän varmuun päälle tämän asian kanssa. Sitten mittaillaan vähän ton teipin kanssa, että minkämoiset palat tänne laitettaisiin. Tästä suunnilleen 10 senttistä, jos tosta lähtisi kokeilemaan. Tämmösiä paloja mä ajattelin, että tehdään sitten 4, eli 1, 2, 3 ja 4. Liimataan nää nyt tuohon just äsken puhdistettuun muoviosaan kiinni. No ja sitten vähän mallaillaan sitä tonne peltiin, että miten se istuu. Ja sitten taas ennen kuin lähdetään sitä liimaamaan noita 3M teippiä tuohon maalipintaan kiinni, niin pyyhkästään siitä rasvat pois. No niin, nyt on liimapinnat kaivettu sieltä esiin. Ja sitten pitäisi lähteä kokeilemaan, että miten me saadaan tää suoraan tuohon pintaan kiinni. Kokeillaan ensin varovasti laittaa tästä tätä reunaa kiinni. No niin, kokeillaan sitten, aloitetaan vaikka tästä reunasta nyt sitten laittamaan ja katsotaan miten se meidän tässä käy. Eli noin. Katsotaan, että se tulee suunnilleen suoraan.
Kyllä, siinä on noin puolen millin heitto, eli näillä varmaankin voidaan mennä. Sitten mä painan ne tohon kiinni ja katsotaan miten tää homma etenee. Vedetään nämä pultit kiinni. Tää tuli vedettyä tältä reunasta vähän turhankin kireellä. Se lähti vetää mutkalle koko pohjaa. Luulen, että siinä se aika hyvä. Kilven alustalevyn mukana tulee 2 tämmöstä nailon ruuvia, jolla ton itse rekisterikilven voi sitten kiinnittää tässä pohjassa oleviin metallisiin kierteisiin. Ja nämä nailon ruuvit, millä tulee toi kilpi kiinni, niin näihin menee Torxi T30. Laitetaan se varovasti tosta kiinni ja katsotaan miltä se näyttää. Ja sitten kokeillaan ensimmäiseksi. Avataan tuo luukku. Ei kuulu särinää mitenkäs kiinni laittaessa. Ei särinää, hyvin toimii. Vielä kerran. Loistavaa. Sinne meni särinät ja tärinät ja samalla saatiin siististi kilpi tohon ilman mustia muoveja näkyvissä. Tämmönen homma tällä kertaa. Katsellaan taas toisen videon merkeissä. Kiitoksia.